Dust Controlin tuotteet ovat laadukkaita. Kaikki toimii niin kuin on sovittu ja toiminta on hyvin ammattimaista. Toimitukset ovat aina ajoissa. Koneiden laatu on erinomainen. Koneet ovat erittäin tehokkaita ja mielettömän kestäviä. Takuasiat toimii erittäin hyvin. Koneet menevät harvoin rikki ja kun menevät, huolto ja varastot toimivat kuin junan vessa. Koneet ovat keveitä, helppo siirrellä, liikkuvat paikasta toiseen ongelmitta. Pölyerottimet ja alipaineistajat tulevat yleistymään työmailla. Näissä tuotteissa Dust Control on edelläkävijä markkinoilla. Meille molemmille työilmapiiri on tärkeä asia. Mainio päivä työmaalla. Meillä Gramolla on kymmeniä tuhansia koneita, mutta nyt keskitytään pölyttömyyteen. Ja siinä Dust Control on meille hyvä yhteistyökumppani. Ja tehoahan näistä löytyy kuin pienestä kylästä.